Opiskelijoilla on nykyisin vahva halu kierrättää, mutta epäselvät ohjeet sekä palautteen puute tekevät siitä hankalaa ja vähentävät motivaatiota. Ryhmämme päätti kehittää tähän ongelmaan ratkaisun. Älyroskis. Sen avulla voimme tarjota opiskelijoille selkeämpää ohjausta kierrätykseen sekä suoraa palautetta heti kierrätyksen yhteydessä. Tavoitteemme on myös lisätä motivaatiota kierrättää oikein yhteisen hyvän puolesta. Älyroskis vastaa kampuksen kierrätyksessä tällä hetkellä esiintyviin haasteisiin. Se mahdollistaa myös pantillisten pullojen ja tölkkien palautuksesta saatavien hyötyjen hyödyntämisen. Opiskelija voi esimerkiksi saada kahvilaetuja tai osallistua opiskelijatapahtumiin. Käyttäjälle älyroskis tekee kierrättämisestä helppoa ja palkitsevaa. Kampukselle se tuo lisää siisteyttä ja roskikseen asennettu täyttömittari auttaa seuraamaan, milloin tyhjennys on tarpeen. Näin myös ylläpito tehostuu ja ympäristö kiittää. Ideaa kehittäessämme työskentelimme opiskelijoiden kanssa kyselyiden ja prototyypin esittelyn kautta. Tulokset osoittivat, että lähes kaikki kierrättävät, mutta jopa puolet kokee sen liian vaikeaksi. Suurin osa vastaajista myös kertoisi käyttävänsä älyroskista mielellään. Maailman kasvaessa ja kehittyessä myös kierrätyksen on kehityttävä. Tulevaisuudessa kierrätys ei ole vain velvollisuus, vaan tapa hyötyä ja vaikuttaa yhteiseen maapalloomme. Otetaan yhdessä ensiaskel älyroskiksen avulla ja tehdään kampuksestamme edelläkävijä, siistimpi ja ympäristöystävällisempi.